Jossain kaukana altain vuorten takana asuu Martuusian paimitolaiskansa. Ja joka vuosi kevätmarkkinoilla kaikki Martuusian kulkukissat tervataan. Joo, että miksi? No tietysti siksi, että se tuo erinomaisen kalastus- ja metsästysonnen. Martuusian markkinoilla kulkukissat tervataan. Martuusian markkinoilla takkuturkit penslataan. Missä pirri, missä pirri, virjuska? Anna suuti, itse alkaa, anna suuti, petruska. Kala onni, anna ahti ahventa, sekä siuna hirven kaato Altain vuorten laksossa. Kuutukissa takkuturkki pitkä häntä tervataan, Martuusian markkinoilla joka vuosi uudestaan. Puis, puis, händuska, händuska.